Tämä on englantilainen Siebe Gormanin kaksiletkuinen hengityslaite. Tämä on tehty ennen 1960. Tämä on itse asiassa harvinainen meillä Suomessa. Meillä on melkein kaikkea muuta, mutta näitä Siebe Gormanin laitteita todella näkee harvoin. Mä veikkaan, että tätä laitetta ei Suomessa ole käytetty sukeltamiseen koskaan. Tämä on tullut ihan uniikkikappaleena tänne ja tämän käyttö on jäänyt kyllä Englantiin ja ehkä Eurooppaan. Siebe Gorman on vanha englantilainen sukellusvälineisiin erikoistunut firma. Eli sen toiminta on alkanut jo 1830-luvulla. Tämä olisi mielenkiintoinen laite sillä tavoin ikään kuin ottaa käyttöön, koska mä oletan, että täällä ei ole koskaan sukellettu. Tämä on tullut tämmöisenä keräilykappaleena.